Tervepä terve, mä oon Santeri. Mä oon Valtteri. Ja tänään me rakennetaan tämmöset laadukkaat mäkiautot. Ei. Meillä on tunti aikaa rakentaa tästä läjästä mäkiautot ja aika alkaa nyt. Wait a minute. Mä varmaan mahut tähän sisälle. Mä en tiedä koskaan viimeksi tehnyt jotain hommia. Varmaan yläasteen puutuja tunne. Joo. Mut tai tämmönen kuorma-autoversio, niin Valtteri saa sit vaan yhdet renkaat. Ehkä mä vien tän takaisin. No, mä joku Segwayn tosta painattu. Katkes ajatu. Mä vaan hajukaan, missä mä teen semmosen kopan, kun sulla on se joka valmiin. Ota laaduntarkkailija. Oletko laaduntarkkailija? Tää on koko testari tänä laadikkoon. Niin tolla meinaat paikata sen pohjan vai? Ei se kyllä näin helvet iso se pohja voi. Mitä vittu mä sit teen? Mä vaan sahaan. Annettiin tarkat ohjeet, että sahaa ei saa hajottaa, mutta kattelua. Vittu mä en saa tätäkään pois tästä. Ei juu, mitään helvettiä. Joo, kohta sit se yksi yks kaksi. Kuin kädetä voi ihminen olla? Kato! Satisfying. Aina opetettiin, pitää eka tehdä tähän tämmönen. Joo! Loistavaa. Nyt mennään kattomaan ja se ei suvi siihen. Joko se aika loppuu? No toivottavasti se kestää. Noniin. Yksinkertaisen näköistä, mutta ei oo mitään hajua mitä mä teen. No mut täällä sentään näyttää joltain toisin kuin... Ai näyttää täälläkin jo tältä. Ei mulla oo ensimmäinen ongelma jo nyt. No. Piti tehdä näistä tämmönen hieno. Mut en mulla nyt perse näin kapea. Mut mä keksin jo ratkaisun hetevänä poikan. Mitäs sä teet? Mä yritän saada tätä lautaa tähän kiinni, mutta tässä on nyt se ongelma, että jos mä yritän laittaa niitä tuossa maassa, niin tää tulee ylös ja sitten vähän niinku roikkuu ilmassa, ettei sitä oikein voi porata kiinni. Pitää vähän soveltaa. Tässä on mun ratkaisu. Onko tää liian leveä seuraavaksi? Se on varmaan just liian leveä. Tää on silti mun ratkaisu, että mä saan nyt tästä palas. Tuo nyt. Kai poraa käytetään niin, että vähän vaan työnnetään tätä ruuja. Ootsä löytänyt jonkun ratkaisun tähän sun ongelmaan? No, eikö näytä siltä? Poran käyttöohjeet ois hyvä siis. Aina pitää muuten tehdä tää. Paljon tässä aikaa oli? 38 minuuttia. Ai voi. Oho. Kuis se nyt tolle? Pitäisikö tässä sitten vetää toisella puolella ensin? Mä en tiedä. Mä oon niin hukasta. Kyllä tästä nyt tuli vähän liian leveä, mut... Ei renkaat pyöri enää. Mut onhan formulakin keskeltä leveämpi kuin edestä takaat, niin kyllä tää ratkee tästä. Onks se edes leveämpi takaat kuin keskeltä? Toinen laadun tarkkailija. Mut Valtterilla on mun ruuvimeissä. Porako ne, mikä se on? Käski mun vetää käteen ja laittaa, siis vetää käsin. Puoliväli ylitetty. Ei voi oo. Tää on 1,98 m. 1,98 m jaettuna kahdella. On 99,25. Tossa on puoliväli. Niin mä sen nyt merkkaan. Ai vittu, mistä mä nyt on? Ei juu, nyt mä en ymmärrä. No se nyt sit siinä, en tiedä. Tässä varmaan saada tähän jotain muutakin kuin nää pari lautaa. Niin varmaan toi ehkä pitäisi saada siihen kiinni ja... Toimiiks tää sittenkin? Se on vähän siinä. Koitetaan. Oi vaan! Tää lähtenet, kun tää ei mitenkään kiinnittää. Mut se pyöris kuitenkin, eli se on loistava. Mulla onkin tämmönen hyvä alusta tähän tarkoitukseen. Tää onkin ihan paska. Ai et. Sulkin tuli työtapaturma. Joo. Teekö se jotain linja-autoa tästä, kun tää on näin pitkä? Ei vittu. Mä en tajunnut. Tää on pidempi nyt, kun mä saan tota tohon rikaseskiin. Ja uudestaan. Mä? Aikaa on runsaasti. On muuten huonot nää ruskeaväriset noin ruuvit tämmöses maastossa. Mä hukkuu 10 ruuvia tonne jonnekin jo. Ei oo totta. Mun tarvitti sitä laatikkokin saada valmiiksi, et sypä siis mäkeä alas. Malliesimerkki hyvästä työergonomiasta. Tää polvi on suorastaan tehty tähän niinku sopivan korkuiseksi. Kieltämättä. Miltäs täällä näyttää? Huonolta. Ei vittu aikaa ei riitä, mä kusin tän aivan täällä. Miks? Tää ei saa mennä suoraan. Ei saa mennä? No. Jaha! Nyt on takarenkaat suoraan, mutta sit kun mä haluan etureenkaat suoraan, niin takarenkaat menee vino. Aivan.
Mä ajattelin, että kerrankin meni naula helposti sisään ja katoo. No, menihän se. Jos tää onkin Valtterin pohja. Mä ymmärrän, miten nämäkin mukaan naulataan. Mitä Aaret sä etit? Tässä olisi kyllä jossain joku toinenkin, mutta ei löydy. Aarre, vai? Pitäisi olla semmoinen metallin paljastin. Mitä se nyt piippaa? Mitä se äsken piippas? Mihin se piippas? Mihin se piippas? Ihan semmoisen haluan kertoa sulle, että sulla on 18 minuuttia aikaa ja sulla on niinkun rengas. Yksi rengas kiinni onneksi, siinä on toi akseli, että Mä saan 20 minuuttia lisää aikaa, kun Valtteri varasti porakoneen. Mä älä unta nää. Tuhot sitä sit vielä enemmän. Tää on sen verran kuumaa, että pitää ilmastointi on. Ei herra jumala, ei se aika riitä mihinkään. Pakko pyytää kohta tuomarin lisää aikaa. Ei tänne käy herru sitä lisää aikaa. Tuolta äskeisestä tiimistä jo sitä vinguttiin, mut ei. Onko sullakin joku heilumisongelma? No joo, joku on sitten liian paksut nää, mut jos laittaa vinoa, niin eihän se siellä sit liiku. Edes renkaat suoraksi, niin se takapää menee. Vino, jos mun edes renkaat, ei kun edes, niin sit takapää menee. Ei kun edes renkaat, ei kun vittu. Sama juttu. Takarenkaat suoraan sit edes on vino. Tiedätkö, pora laatikko on kiinni, niin sit hän on se, mihin ne jää. Nyt se on hieno. Niin jollei muuta, niin sit mä pidän tätä skeittilautaa. Kyllä tää mäen alas pääsee. Kaikki näytti niin hyvältä, nyt ne näyttää huonolta. Tää on kyllä todella huono. Tää ei kyllä niinku... Usein se on ollut. On muuten hieman kätevämpää porakoneenkaan kuin vasaran kanssa. Ai, niinkö? Miten sun sujuu tän naulaan? Tässä on tää mun hieno DRS-sivi, mut miten sä sahaat eurolla vaan palaa? Ei hyvältä näytä. Aika! Mä kestämiltä näyttää. No niin, tässä on autosta valmiina. Yllättävän simppeli, niin kuin on mieskin. Että siinä on koppa, mihin mennään kyykkyyn, koska en sitten ajatellut tätä ollenkaan. Että eihän mä mahdu tuohon sit niinku istumaan. Ja joo, ohjata tätä ei pysty. Että toivotaan, että menee niinku sit vaan suoraan eteenpäin. Ei ojan kautta. Ja totta kai niinku kaikissa kilpailutossa niin täältäkin löytyy takasiipi. En tiedä mitä tulee käymään, mutta toivotaan parasta ja pelätään pahinta. On se lumalaito. Mitä sä sanoit? Mä olin akuan kautta. Mä tein tämmösen hieno rantalomatuoli, että mä jätin tää auki tästä keulasta. Tässä voisit viettää koko kesäloma. Joo, tässä on kans vähän samat ongelmat kuin Valtterille, että ei tätä ohjaamaan pysty. Sen takia mä sen jätin auki, että tähän piti tulla pultilohjat, niin kuin jaloille ja pultilohjattava etuakseli, mutta ei tullut. Sitten mä lähdin hakemaan vähän tätä formulavauhtia, että tässä on DRS, mikä on aina auki, mutta meillä on koko ajan kova vauhti päällä. Moro. Nämä renkaat ei oikein pysy kiinni, että heiluu näin paljon. Sitten voi olla, että lakkaa kesken mäen pyörimästä, mutta muuten ihan hieno. Ja sit mä pyytäisin... Joo, kyllä tänne mahtuu. Mä pyytäisin vielä vähän lisää aikaa, nimittäin mulla on täällä tämmönen Berber-pidike. Nähtävästi. Saisinko mä sen poistaa? Mä enemmän kuin yksi. No niin, sallitaan, koska kuitenkin turvallisuudesta kyse, niin... Kiitos. Ehkä tähän myönnetään lupa. Sitten tehdään vielä hieno... They see me rolling. No niin, sit mennään. Testi ajo. Vähän jännittää, mut. No niin, ja sit mennään muuten suoraan tuon kukkulaan. Onhana. Just me lähtee ennen jokea. Helvetin hauskaa, mut. Jo se vähän alussa pelotti, mut oli ihan helvetin hauskaa. Kokemus kuitenkin. Melkein jouduttiin tonne jokeen. Oho, kiitos. No niin, sit lähtee ensimmäinen testiajo. Tässä on ne hyvät jarrut. Vauhti ainakin saa
Heippa! Ei, nyt menee muuten aivan... menee muuten aivan väärän! Ihan hyvän näkö. Se oli hyvä testi, ja se ei muuta kuin suoraan seuraavaan näköön. Vittu, mulla on hiki. No hyvä, mä kuvaan sen jo. Ai nyt on. Nyt lähtee sit itse päämäki. Tästä ensiksi loiva kurvi oikealle. Onneksi joku on asentanut renkaat, niin vinoit kääntyy automaattisesti hieman oikealle. Sieltä jatkuu 100 metriä, sit seinä. Miten mä saan tän näyttää jyrkältä? Kattokaa kuin korkea ne on. Tästä nyt varmaan 100 kilometriä tunnissa painaa melkein. Kaksi kertaa mennään mäki alas per naama ja se kun pääsee paremmalla tulokselle pidemmään, niin voittaa kilpailu. Kypärä päähän. Ehdottomasti. Tärki jäähän. Se on jo. Se on totta. No niin kuin tilanteessa, että tosta, jos vähänkin menee vähän oikein, niin ollaan oikean puolella ja jos menee ihan suoraan kun lähtee tosta, niin sit ollaan niinku tuolla vasemmassa ojassa. Jos mä oon ojassa, niin mulla on itse puolet auki tosta. Let's go. Menee muuten sit suoraan oja. Mä sanoin, että vähän velotti, että jossain se johonkin suoraan. Mulla on tää ongelma, kun tää kääntyy oikein, mutta kun mä laitoin sen tähän lähtöön, niin tää ei kääntynyt yhtään mihinkään, mutta let's mentiin. Ei tää käänny. Ei käänny. Kääntyypä! Oi oma! Ei! Ei riittänyt. Mitä sä siellä toisessa pellossa teet? Mitä se rupes kääntää yhtäkkiä, kun oikein urakaut osaa? Ensiksi tuli ihan oikeas linja. No nyt vähän jännittää sitä toinen lasku enemmän kuin äsken. Tää menee katapultti heittoistuu tästä. Tää pohja vai? No se on kato, kun sit sä tössäri ja ojaa, niin sit on pakko lähteä eteenpäin. Mä en tiedä miten mun pitäis valmistautua, kun mä tiedän, että se menee ojaa, kun mulla ei oikeutta saa mitään asentua vai? Nyt mennään muuten suoraan oikein, kun nää renkaat on jotenkin kääntynyt tässä välissä. It was at this moment that he knew. He fucked up. Kenen vitun idea oli ottaa kenelläkin? Kenen saatana idea oli ottaa kenelläkin? Ai perkele. Ai. Nyt tulee verta. Tuolla on tommonen kannustava nurin kyljellä ja tuolla on sit tommonen. Mä menen tota pitämään, niin mä voitan. Tää menee aina aluksi suoraan saa kohti. Käy auto pois! Ei tule! Äijä voitti! Miksei tää kääntynyt? Mennyt sinä ohi, mennyt sitten mun yli tulla. Niin, sen takia mä varmaan hävisin, että alitajunta koitti osuu suhun. Kiitoksia oikein paljon, että katsoitte tämän videon ja ehdottakaa tonne alas kommentteihin jotain, että mitä muita tällaisia kilpailuja me voitais painaa Valterin kanssa menemään. Kaikkea sitä. Jätä kans sinne tykkäys ja tilaa kanava, jos haluat nähdä lisää. Me lähdetään näin autoja nyt laskemaan Mount Everestiltä lasku. Ruuvit on irti ja vähän on kyllä kiottanut osumaan. On joku muukin kyllä. Aika parantaa haamut. Nähdään ensi videossa. Samaroo!